ohjelmassa. Tässä ohjelmassa on kenties... Tässä ohjelmassa on kenties liian usein käytetty sana legenda. Seuraavien kahden vieraillasi pitää paikkansa enemmän kuin kenenkään. Suomen kaksi ainoaa oikeaa rock-legendaa. Hyvät ystävämme, loistavat Andy McCall ja Michael Monroe, tervetuloa! Käsittämättömän hienoa saada teidät tänne ja todella hauska nähdä teidät yhdessä. Tervetuloa. Kiitos. Kiva nähdä sua, Joona. Kiva nähdä sua, jes. Me ollaan avioerossa oltu pitkän aikaa ja nyt mä oon niinku laitettu muuttaa ehkä lähestyä. Ollaan käyty tällaisessa terapiassa ja muussa. Eräänlaisella avioliittoneuvojalla. Joo, ja, nyt se, että... ja kaikki auttaa. Kaikki. Varsinkin. Kukalliset nää tapetit ja vaaleet. Ei vaan se rauhoittaa mieltä ihmeesti. Kukalliset tapetit. Joo, ja vaaleansiniset pillerit, jotka on paljon terveellisimpiä kuin jotkut likaset. Hemoistablet. Mitä Suomen hiihtojoukkoja käyttää ja hiihtoja. Hanoi fucking rocks! Hanoi rocks! 70. Loistava 4CD-kokoelma! 77, 78. Kiitos. Pyydän tämän nimikirjoituksen. Yeah. Mutta hei, tämä asia, minkä äänet tässä ottikin jo esille, niin piti kysyä, että millä mielellä te olette seuranneet tätä amatöörien piikityssekoilua Lahdessa, että onko se ollut aika onnetonta touhua? Siis minkälaiset fiilikset teillä on ollut tässä siis, mikä amatöörien piikitys? Siis, no urheilijat vai? Niin. Niin, kun ne vetää enemmän dopea kuin rockerit. Ne vetää enemmän dopea kuin rockerit, mikä ne on ihan tota... Se on enemmän siirtynyt urheilijoiden kuvioon. Et, come on, missä meidän image on? Et me ollaan ihan kunnon poikia nyt tässä. Ei se oo siirtynyt, mutta... Mä oon aika partiopoika verrattuna näihin urheilijoihin. Viimeiset partiopojat! Aina valmis. Niin Andy, mitä olit sanomassa? I've been ready! Eikö tää skimbausjuttu sillain muutenkin? Suomessa palvotaan urheilijoita aivan liikaa. Ja toivottavasti tää antaa niille potkun perseeseen. Niille, jotka luulee, että ne on jotain puhtopoikia. Nehän vasta aineita panee kroppiin. Tässä on puhuttu poikia niin kuin silloin 84. On puhuttu, että muusikot on. Mutta muusikot on usein joutunut... Hei, mun mikki putosi. ...kiertue väsymyksestä. Tätä lähetin, mihin mä pääsin? ...ottaa jotain eri stimulantteja, mutta urheilu... En, jos voittasin kultaa jonkun... Tollasen apujutun avulla, niin en mä vois olla ylpeä siitä. Kela jos Juha Mietokin vetis piiri tätä. Se on sama kuin... Kela jos Lasse Vireen suuri sankari. Olisiko se voittanut, jos se olisi kaatunut? Muista se kompuri, se kaatui ja sitten se voitti kuitenkin. Kela vähän. Aika uskomaton. Ja mikä tää Nurmi oli? Mut hei! Nuomari Nurmi. Ei Nurmi, Paavo Nurmi. Paavo Nurmi. Paavo Nurmi, niin. Se juoksi sellasii... Kauhet spurtta ja sitten se... Ja siihen aikaan sai Paavo Nurmi otsi kauhet spurtta ja sitten se pysähtyi ja lepäsi. Ja sitten taas veti kauhet spurtta. Eikö se aika omalaatuinen siis tapa juosta? Yhdysvaltalaisissa rockpiireissä, niin pidetäänkö tätä hemohessia kovana aineena siellä? En mä tiedä, mulla ei ole kokemusta. En mä kulko yhdestä hoolaa alkavasta aineesta. Siis tarkoitat ilmeisesti tätä hermesetasta. Joo. Täsmälleen. Nimenomaan hermesetasta. Hän on vierotuskuurilla hermesetasta tällä hetkellä. Katsotaan, miten käy. Yhtä helvettiä. Mä hikoilen yöt ja on valveilla. Yhtä helvettiä. Onneksi en oo vajonnut niinku noi urheilijat. Jos näette mut sukset kädessä tai urheilukauppaan menossa, pysäyttäkää minut, etten joudu sinne samaan reikään kuin ne. Ei. Se on helvetillinen. Ja ajatelkaa, miten perhe ja ystävät häpeäisivät. Ei. Varsinkin teidän ystävänne todennäköisesti häpeäisivät sitä. Ja maineemme.
kiersimme maailmaa uudestaan ja uudestaan siellä ja täällä. Ajatella, jos nämä puheet tuli Spanien korviin, jonka kuuntelee levyjä, ei meillä menisi kaikki maailmaa. Ei, ei. Ei, vaihda, kukaan ei halua kuunnella tätä enempää. Ei. Toi ihan tuollaiset, kun mä ollaan niin koettu tällaisia... Lopeta tää syyttelyllä. Me olemme vasta niin aloittelee tapailemalla tällaisia niin kaiken maailman kokeilla. Aivan. Me ollaan jo nähty ja tehty ne jutut kauan sitten, ettei niistä ole mitään enää. Tässä on hän ainoaksi se paita sulle. Paitakin vielä! Kiitoksia. Kiitoksia. Ei mitään. Katsokaa kaikki. Voitte tilaa näitä Hanu Rocks Mike Monroe websiteista. Hobbyhallista 99. Kaikkea muutakin kamaa. Mikä website niistä on? Mutta hei, se asia, minkä jo itsekin tuossa sanoitte, että ette ole pitkän aikaan olleet yhdessä, niin... Kahteen vuoteen me ollaan tavattu toisemme. Minulta meni ohi se syy. Minkä takia te ette ole olleet yhdessä? Tai minkä takia me ollaan yhdessä? Muualla ja hän on ollut muualla. Mä olin toisaalla, kun hän oli yhdessä. Niin jos on toisaalla, on vaikea olla yhdessä. Ja kun mä tulin sinne Retkojärvin Tevolille, mä menin sinne kahvilalla. Mä ajattelin, että tässä on jotain tuttua. Sitten mä menin stroolaa veskiin, että tässä on jotain ufoa. Että mä oon nähnyt tää ennen. Mä menin kuselle sinne. Hei! Siellähän se seisoo! Eikä? Joo. Mä olin Esson baari, mutta sit mä kelasin, vittu mä en mikään Juntti Pelkosta Niemeltä. Joo, kossu kädessä. Hei! Toi Mä huik! Andy Pelkönen, sä oot puol pulloa. Oliko se ystävyyttä ensi silmäyksellä jälleen siitä eteenpäin? Se oli vihapuutta ensi silmäyksellä. Mä oon parhaat vihamiehet. Kauhean tappelu siitä Flindosta. Niin, se veti vittu ruuvi meisille silmään. Kirveellä päähän. Ja... No, mutta hyvä, ettei ole mitään sen järeämpää. Mutta tämä teidän yhdessäoloni on itse asiassa aika pelottavaa. Yleisö varmaan ymmärtää miksi. Mutta koska erikseenkin on toimintaa riittänyt. Ja katsotaan tähän väliin lyhyt pätkä tuota ensin Michaelin vierailusta aikaisemmin tässä ohjelmassa. Ja sen jälkeen Andy saa analysoida Michaelin vierailu. Olkaa hyvä. Tosi hyvä viimainen. Kun vibat on kun Helsingissä on niin kauhean semmonen niinku... Tämä pitänee tulkita, että Helsingin vibat eivät ole aivan kohillaan. No ne ovat. Vatsa, koska se tukee kuitenkin selkeä, jos tekee niinku näitä. Jos sä lähet niinku lavalle, jos sä teet näitä niinku näitä päälle sitten. Soitan huuliharppuun. Mä voin soittaa täältä. Soitan huuliharppuun. Odota hetki, voi säästää.